Tästä en alkaa se sauna. Ollaan tosiaan hiukkasen myöhässä, kun meni sitistää hiukkasen aikaa ja näin. Sitten vaan laitetaan valot saunaan ja suihkuhuoneeseen ja näin. Sitten vaan hiukkasen löylyvet. Kohta päästään saunomaan. Eiköhän se ole mitä. Näin. No niin, sitten kiivetään vielä tänne. Näin. Tästä he lähtee meitsiläinen saunavuoro. Tervetuloa hiukan kurkistamaan. Ai että. Kyllä nyt taas oikein niin purasee ehvasti. Kyllä Markus, että vaan niin saunaihmisiä niin kuin varmaan olette huomannut, niin kauheasti puraisee ehvartti Markus etää. Voi että pojat teki kutaa ja ehvarttia. Oikein kakkosessa se tunnahtaa. Voi pojat. Se olisi aika sitten taas tälläkin kertaa lähteä sinne pesulle pesemään tietyn alkaa ja jokaisen kolonia kaikki, että saadaan taas noin puhdas olo ja mieli.